vihreä nojatuoli ja kaatuva maa aika niin kuin heti tuli, että mä halusin tehdä ne, koska ne oli jotenkin semmoisen niin kuin murrosvaiheen biisejä. Et ne kaatuva maa oli 2001, vihreä nojatuoli 2002. Vihreä nojatuoli on semmoinen, niin kuin se jotenkin esittelee elämää jotenkin seinien sisällä jotenkin. Sitä vois ehkä tehdä myöskin jossain kerrostalo kaksi, jossa se on pienemmässä. Ja sitten olohuone ja tota arkiliikkeistö, niin siitä tulee semmoinen niinku tietty niinku mun mielestä semmoinen intiimimpi kuin esimerkiksi kaatuva maa, kun on tämmöistä niinku siinä katsotaan niinku etäämpää. Kaatuva maa oli tämmöinen niinku evoluution äärellä oleva biisi. Mikä on merkityksellinen liike? Jotenkin sen oppi tuossa prosessin aikana tuntemaan. Ja nyt tälle jälkilämmityksen aikana, niin kyllä sen niin kuin vieläkin niin kuin tunnistaa. Nyt kun tätä tehdään niin kuin toisen kertaan, niin, että, niin kuin on, niin kuin koreografiassakin on tapahtunut muutoksia ja musiikissa tavallaan päivitystä. Ne liikkeet itsessään on lauluja jotenkin mulle. Että en mä siihen luomishetkeen niin kuin kaipaa tavallaan mitään muuta laulua. Selitys jollekin tulee ehkä myöhemmin sinne teoksessa. Ja sit se toivon mukaan lähtee niin kuin, vähän niin kuin semmonen niin kuin dekkari, että myöhemmät tapahtumat sit perustelee aikaisempia. Mulla on tärkeetä, että teokset luo semmosia niin kuin verkottumisia jotenkin ne niin kuin, lopusta alkuun, alusta loppuun, keskivaiheelle. Eli se on semmoinen niin kuin, jotenkin semmoinen möhkäli tai hämähäkin seitti. Elämän kirjohan sieltä tulee, niin kuin pitäisi tulla läpi niin kuin hyvässä liikkeessä jotenkin, tai jotenkin semmoiselta niin kuin merkityksellisessä liikkeessä, niin siinä pitäisi näkyä se koko elämä. Et semmoista niin kuin puhtaista niin kuin abstraktiota ei ole ehkä sitten kumminkaan olemassa, kun ihmisestä on kysymys. Tuli mieleen, että yksi vaihtoehto, että te tekisitte niin kuin kaksi kertaa Anne ja Paula ton lopun. No, tämän päivän hetki on just nyt, että aika paljon semmoista niin kuin huomasin, miten tarkka kaikessa odottamisessaan tämä teos on, että ne hetket, jolloin lähdetään, niin pitäisi olla niin kuin sitten aika selkeitä, ja niin hetket, missä odotetaan sitä lähtöä, niin pitäisi myöskin, aika iso työ vielä, että me niin kuin hallitaan se. Että yleisöhän tuo sen teoksen ja muodostaa sen teoksen. Että tulee kokemaan tätä tilannetta yhdessä. Koreografina on tavallaan semmoisen vastuun, että kyllä se pitää imasta sitten niin kuin omaan maailmaansa. Että kyllä tulee vaan vietäväksi.